Tammikuun 10. päivä vuonna 2004 oli kylmä ja pimeä. Kainuussa Sotkamon kunnassa pieni yhteisö nukkui rauhallisesti. Yhtäkkiä talvisen hiljaisuuden rikkoi laukaus. Nainen löydettiin kuolleena omasta sängystään, ja vain hetkeä myöhemmin myös naapurin ovella ammuttiin. Aluksi tapaus näytti täysin käsittämättömältä tragedialta. Kuka haluaisi pienen ja hiljaisen uskonnollisen yhteisön jäsenten kuolevan? Poliisi aloitti tutkinnan. Pian alkoi vaikuttaa siltä, että pimeys ei tullutkaan ulkopuolelta. Se oli kasvanut yhteisön sisällä jo vuosien ajan, piilossa katseelta. Kaikki alkoi paljon aikaisemmin. Heikki Forsman oli nuori ja karismaattinen mies, joka oli kotoisin Kajaanin läheltä. Hän oli löytänyt uskon jo nuorena poikana ja toiminut myöhemmin nuorisopastorina. Vuonna 1997 hän muutti perheensä kanssa Sotkamoon. Mukana oli hänen vaimonsa Helena ja heidän lapsensa. Sotkamo on rauhallinen paikka, jossa luonto on lähellä. Siellä Heikki perusti raamattukoulun yhdessä Aino Valtosen kanssa. Tästä koulusta tuli nopeasti suosittu ja se houkutteli nuoria ihmisiä ympäri Suomea. Monet heistä muuttivat Sotkamoon pysyvästi ja liittyivät tiiviiseen ryhmään. Yhteisö oli hyvin suljettu ja sen jäsenet viettivät paljon aikaa yhdessä. Heikki ja Aino johtivat ryhmää. Vähitellen heidän tulkintansa uskonnosta alkoi muuttua yhä erikoisemmaksi. Eräässä seremoniassa keväällä 1990 Enessä Aino julistettiin Jeesuksen morsiameksi. Hän otti itselleen uuden nimen ja sai jopa kultaisen sormuksen. Heikki oli ainoa ihminen, joka oli paikalla tässä tilaisuudessa. Tämä kertoi siitä, kuinka läheinen ja poikkeuksellinen heidän suhteensa oli. Saman vuoden joulukuussa tapahtui jotain, mikä muutti perheen elämän ensimmäisen kerran. Heikki löysi vaimonsa Helenan kuolleena heidän kotinsa kylpyammeesta. Helenan veressä oli lääkkeitä ja hänen päässään oli jälki. Silti viranomaiset tutkivat tapausta ja tulivat siihen tulokseen, että kyseessä oli vain traaginen onnettomuus. Elämä yhteisössä jatkui, vaikka suru oli läsnä. Vain muutama kuukausi Helenan kuoleman jälkeen Heikki meni kuitenkin uudelleen naimisiin. Uusi vaimo oli Anniina, joka oli Aino Valtosen nuorempi sisar. Aluksi kaikki näytti taas rauhalliselta, mutta kulissien takana tilanne oli muuttumassa yhä monimutkaisemmaksi. Kesällä 2001 Heikki sairastui. Perheen lastenhoitaja, nuori nainen nimeltä Sanni Salonen, alkoi hoitaa häntä. Sanni muutti asumaan Heikin makuuhuoneeseen. Yhteisön johtaja Aino ei hyväksynyt tätä suhdetta lainkaan. Sanni eristettiin muusta seurakunnasta, mutta hän jäi silti asumaan Heikin huoneeseen. Myöhemmin Sanni kertoi, että hänellä ei ollut enää omaa tahtoa. Hän koki olevansa täysin pastorin hallinnassa. Samaan aikaan Heikki kiinnostui toisesta naisesta. Hän aloitti salaisen suhteen naapurissa asuvan Anna Laakson kanssa. Tässä vaiheessa Sanni alkoi saada outoja, nimettömiä tekstiviestejä matkapuhelimeensa. Viestit tuntuivat profeetallisilta. Ne puhuivat Jumalan tahdosta ja antoivat ohjeita. Sanni uskoi, että viestit tulivat todella korkeammalta taholta. Yhdessä Heikin puheiden kanssa nämä viestit alkoivat ohjata Sannin ajatuksia hyvin vaaralliseen suuntaan. Marraskuussa 2003 tilanne kärjistyi ensimmäisen kerran. Varhain aamulla Sanni hyökkäsi Heikin vaimon Anniinan kimppuun vasaralla. Anniina kuitenkin heräsi ja pystyi puolustamaan itseään. Hän soitti heti miehelleen Heikille, joka oli juuri silloin autossa naapurin Annan kanssa. Tämä väkivaltainen hyökkäys oli selvä ja vakava rikos, mutta kukaan ei soittanut poliisille. Yhteisö halusi pitää asian salassa ja suojella omaa mainettaan. Sanni lähetettiin väliaikaisesti pois ja Heikki matkusti Anniinan kanssa ulkomaille raamattukouluun. Silti Heikki ja Sanni pitivät salaa yhteyttä toisiinsa. Nimettömät tekstiviestit jatkuivat yhä. Nyt viestit antoivat Sannille uuden, pelottavan tehtävän. Hänen piti hankkia ampuma-ase. Suomessa aseen hankkiminen ei ole helppoa, mutta Sanni teki työtä käskettyä. Lisäksi viestit kertoivat, että Anniinan lisäksi myös naapurin mies, Tuomas Laakso, piti raivata pois tieltä. Tuomas oli Heikin salaisen rakastajattaren aviomies. Tämä johtaa meidät takaisin tammikuun 10. päivän aamuun vuonna 2004. Sanni oli palannut Sotkamoon.
Hän teki tarkalleen niin kuin viestit olivat häntä käskeneet. Hän hiipi taloon ja ampui nukkuvaa Anniinaa päähän. Anniina kuoli heti omaan sänkyynsä. Sen jälkeen Sanni käveli naapuriin ja koputti oveen. Kun Tuomas Laakso avasi oven, Sanni ampui häntä rintaan ja kasvoihin. Siitä huolimatta Tuomas jäi ihmeenkaupalla henkiin. Hän pystyi soittamaan hätäkeskukseen ja apu saapui paikalle. Poliisi aloitti laajan tutkinnan ja totuus alkoi vihdoin paljastua. Sanni Salonen myönsi teot heti. Hän kuitenkin kertoi poliisille, että hän ei tehnyt päätöstä itse. Hän sanoi, että Jumala oli käskenyt häntä tekstiviesteillä. Sanni kertoi myös Heikin kysyneen häneltä kerran oudon kysymyksen. Heikki oli kysynyt, olisiko Sanni valmis tappamaan ihmisen, jos Jumala niin vaatisi. Sanni oli ajatellut, että jos käsky todella tulisi Jumalalta, hänellä ei olisi muuta vaihtoehtoa kuin totella. Poliisi alkoi tutkia näitä salaperäisiä viestejä. Pian paljastui jotain ratkaisevaa. Viestit eivät tulleet taivaasta. Ne oli lähetetty Heikki Forsmanin omasta matkapuhelimesta. Oikeudenkäynti herätti valtavasti huomiota koko Suomessa. Oikeudessa käsiteltiin paitsi murhaa, myös pienen yhteisön sisäistä valtaa, manipulointia ja salaisuuksia. Sanni Salonen todettiin syylliseksi murhaan ja murhan yritykseen. Mielentilatutkimuksen mukaan hän oli kuitenkin vakavasti sairas, joten hänet määrättiin suljettuun psykiatriseen sairaalaan. Heikki Forsmanin rooli oli oikeuden mielestä tapauksen ydin. Vaikka hän ei itse painanut liipaisinta, hän oli suunnitellut teon ja manipuloinut Sannin tekemään sen. Kainuun käräjäoikeus tuomitsi Heikin elinkautiseen vankeuteen, Anninan murhan yllytyksestä ja Tuomaksen murhan yrityksen yllytyksestä. Häntä syytettiin myös ensimmäisen vaimonsa Helenan murhasta, mutta tästä hänet vapautettiin todisteiden puutteen vuoksi. Tuomio pysyi hovioikeudessa, eikä korkein oikeus ottanut tapausta enää käsittelyyn. Vuosia myöhemmin, elokuussa 2006, Heikki Forsman antoi yllättävän haastattelun Suomen televisiossa. Hän myönsi vihdoin osuutensa tapahtumiin. Hän kertoi eläneensä valheessa ja sanoi, että hänen koko elämänsä oli ollut myrkyllisen lahkon kulttuurin kyllästämää. Hän sanoi olevansa valmis kertomaan kaiken poliisille. Poliisi kuitenkin totesi, että asia on jo käsitelty oikeudessa, eikä uutta tutkintaa aloitettu. Sotkamon tapahtumat jättivät jälkeensä syvän hiljaisuuden. Tapaus muistuttaa siitä, miten vaarallista on, kun yksi ihminen saa liikaa valtaa toisten mielistä. Usko ja luottamus voivat muuttua aseeksi, jota vastaan on hyvin vaikea puolustautua. Jos opiskelet suomea ja pidät rikostarinoista, tämä kanava voi olla sinulle.